Mä kävin ostamassa 1000 eurolla raaputusarpoja, koska mä halusin testata, voiko musta oikeasti tulla rikas, jos arpoja ostaa paljon. Näitä oli yli 200 kappaletta, ja mä aloitettiin raaputtaminen halvimmista 1 euron arvoista, joista siirryttiin pikkuhiljaa kalliimpiin. 5 euroa. Jo 10 euron arvosta me voitettiin 23 euroa, eli tähän mennessä ollaan selvästi voitolla. Ja tietysti mitä kalliimmat arvat, sitä isommat voitot. Ei, 50! Tää Kyllä, 40. Me ei arvattu, että vaikein asia tässä haasteessa oli se, kuinka kauan aikaa itse raaputtamiseen meni. Mä tein tätä joku vartin, ymmärrätkö vartin? Sä valitit 1,5 ajasta. Ymmärrät. Pystyyn nukahtamiseen kynnyksellä me päätettiin kuitenkin jatkaa vielä loppuun asti, koska iso voitto saattaa tulla vaikka viimeisestä arvasta. Hetkinen, oota, kato. Se voi olla 5 tonnia. Ei. Siis se saattaa olla. Mä teen sen nyt. Oota. Mä olin niin varma. 10 tunnin raaputtamisen jälkeen piti enää laskea, paljonko voittoa tuli. 1000 eurolla ostetuista arvoista voitimme 593 euroa. Eli hävittiin 407 euroa.